hyi hitto. Tuo on siis homehtunut juusto. Nää pitää muuten blurraa. On siis sitä... Joo. Sitä näyttää aivan siltä, että tulee ruumis. No niin. Morjesta. Tervetuloa taas katsomaan uutta Urbex-videota. Tänään olisi tarkoituksena tutkia tällainen hylätty omakotitalo. Aika isohko. Ja sen vieressä tällainen, olisiko joku saunan rakennus. Vähän sen näyttää kyllä siltä. Mutta aloitetaan tällä omakotitalolla. On siis tosi umpeen kasvanut piha. Varmaan melkein 2 metrin pituisia kasveja heti oveaukon kohdilla. Katsotaan päästäänkö ilman punkkeja, en tiedä päästäänkö sisälle. Noin. Tääkin on tosiaan noin 10 vuotta sitten hylätty. Ainakin mitä muistelen. Jotain 2015 mausteita ja lääkkeitä on löytynyt täältä. Mutta eihän käydä kattoo. Kunnon jätässäkelinen vaatteet tulee heti vastaan. On varmaan tarkoitus viedä tää vaatekasa pois. Mutta ei oo viety. Ei oo kädetty. Joo, tässäkin ei oo kunnon vaatekomero. Näyttää siis ihan tuolta niin kuin taas joku pikkulapsi tuossa vaatteella. Toivottavasti ei oo. Vähän sen näköinen. Tosi hieno kassi. Tääkin on siis aika rikottu. Kaikki tavarat levitetty. Suuressa huoneessa. Ja ikkunoitakaan ei oo kauheasti enää jäljellä. Tässä ei joku vähän riehunut ja heittänyt tuolin tosta vetää. Jäänyt kyllä vähän puolitie. Ihan siisti olohuone ollut. Lehmä on jätetty lepäilemään. Tällainen söpötonttu. Ja tosi paljon kaikkia papereitakin löytyy. Tossakin jotain laskuja. Ei niitä lähde kuvailemaan. Paljon on ollut veloissa tää tyyppi. Kerros nää huoneet enkä. Jo täälläkin on Sivan kassi. Mikä oli sen vanhainkodissa kanssa. Tää on varmaan ollut makuuhuone. Aika isokin semmonen. Sänky heitit tonne seinää vasten. Mitähän noin tossa lattialla? Jotain nappeja. Vessa on vielä hyvässä kunnossa. Periaatteessa. Pyyhkeet naulakossa. Jotain shampoitakin jäljellä. Toki lavuaaria ei enää oo. Se joku on hajattanut täysin. Nyt tuli jotain kynsilakkoja. Sunlightia. Sitä ei vielä kunnolla rikottu. Toivottavasti ei rikotakaan. Tääkin on siisti maljakko. Tällainen lehden muotoinen. Onko se näitä vaippoja? Joo. Aika monta pakettiakin. Eli voi olla aika vanha tyyppi, kun on asunut täällä ennen kuin hylätty. Ainakin tykännyt keräillä tämmöisiä kaikkea pientä sälää. Simpukoita. Vai mitä nää onkaan? Pattereitakin säilytään
vähän ei niin turvallisesti kyllä. Noin pitäisi teippää noin kaikki päät. Oikein vanha kunnon Bengalin tiikeri. Nikilos 2 lähetteli näitä ilmoitteeksi silloin aikoina. Ja levykin löytyy vielä sisältä. Tuolla käy joku vaatekomero. Yritin mitä tässä on tapahtunut. Joku meitä on koittanut mennä seinästä läpi. Toivottavasti ei ole asbest-seinä. Ei meidän taaskaan mitään maskia vielä mukana. Mitä lääkkeitä nää? Tyroksiinia. Ei mitään haju mikä lääke. Vai olisiko toi joku kilpiräväisen vajatoiminta? Tai liikatoiminta? Se on joku tai... Tästä pääsee keittiölle. Täälläkin on kyllä kaikki tavarat heitetty. Miten sattuu? Paitsi mukit on jätetty kaappiin. Ei se jotain jäänyt. Aika hyvässä järjestyksessäkin vielä. Tästäkin on kaikki varmaan tästä kaapista heitetty tämmöiseen kasaan. En tiedä mitä ollaan etitty. Jotain arvotavaroita varmaan. Mutta aika hyviä asteita on kyllä jäljellä ehjinäkin vielä. Vaikka tohon on jotain rikottu. Hui. Jääkaappi. Aika kiiltävässä kunnossa. Katos onko jäänyt mitään. Joo, hyi hitto. Toi on siis homehtunut juusta. Haisee aivan karseelta. Pistään kiinni. Ei kyllä pysty avaamaan pakastin hetken. Toi haju ei tuohon ilmaan pyörivä. Tätä takia pitäisi olla maskit näissä paikoissa. Uunikin on vähän kärsinyt. Pikkusen alkanut ruostua. Kaneli on vielä jäljellä. Nopeat kanelihaastetta on jälkeen. Juustohaasteen jälkeen. 2016. Mikäs tää? Tää on tämmönen mukaan ottava vessanpönttö. Mistä tahansa pääsee sitten niin paskalle varmaan. Vai olisikohan toi tarvittu jollekin vanhuksille? Se voi kyllä hyvin olla. Suurin osa lakanoista vielä ihan hyvissä rullissa täällä näin. Ja tää oli jo toinen makuuhuone, vähän pienempi kyllä. Tästä kierretty rikkoa ikkuna. Nää pitää muuten blurraa. On siis jotain, aikuisviettä. Joista on täynnä tää lattia. Pitää varmaan koko klippi pitää varmaan blurraa. Mä en meinaa halua mitään bändejä ainakaan heti alkuun. Tosta pääsee varmaan yläkertaan. Tää on tosiaan 3-kerroksinen kellari. Yläkerta ja sitten tää kerros. Siinä on pari lisää sivakasseja. Portaikko täynnä tän takkeja.
näyttää aivan siltä, että tuolla joku ruumis. Tuolla ryijyn sisällä. Ei sinne kyllä mahtuisi mitään. Toivotaan, että joo. Mitenkäs täällä? Ei tää joku vintti ollut. Ei mikään kunnollinen yläkerta. Mut aivan täynnä kaikkia vaatteita. Se varmaan joku parhaimmillaan metrin verran vaatteet tossa kasassa. Paljon luteet täälläkin niinku liikkuu. Nehän tykkää vaatteista meillä. Täällä en tiedä, tuleeko niitä tyhjästä. Tämmöisiä autotaloja. Jos joku tietää, niin voi pistää kommenttia. Eikä mennä alaspäin. Tuolla menen kauheasti viitti liikkua. Jos on joku puukkona, että... nyt lensi silmää joku jotakin. Puukko näitten vaatteiden alla. Tai jotain muuta terävää. Mitäs täällä on? Aamulehti. 83 vuodelta. Nyt on muuten vanha. Toikin on varmaan käsin tehty. Tällainen. En kyllä oikein osaa sanoa mikä se on. Tästä pääsee alas. Joo, hyi. Aivan homeessa. Tää portaiden yläosa. Eikä tosiaan ole maskien mukana. Tän jälkeen tulee varmaan joku keuhkosyöpä. Vähimmillään. Onko tää joku ampiainen? Ei kai. Tää on kyllä kuumottava. Kävelysauvat. On täällä kyllä selkeästi joku vanhus asustellut. Joku maalivarasto. Katsotaan päästäänkö eteenpäin. Tää on siis aivan täynnä kaikkea tavaraa. Ja joku kutsin päki. Vielä ajoitti tänne jopa. Ihmettä ei otettu. Nääkin on aivan homeessa. Ihan niin kuin kasvaisi jotain vihreätä tossa. Tää on varmaan takin väri. Karillo Bitter. On toikin joku alkoholi. Selkeästi joku alkoholista tykkäävä asunut tänne koffintarra. Olvintarra tossa ovessa. Katsotaan mitä täällä muuten on. Joku lämmitysjärjestelmä. Ja todella aika hieno kaappi. Vihreätä lasia. Joo, nää on jotain työhuoneita. Tai tällaista varastoa. Hui. Singerin vanha ompelukone. Tällaisia löytyy jokaisesta hylätystalosta. Väittäisin melkein. Näitä meillä on tullut vastaan varmaan 100 ainakin. Täällä on kunnon setuppi ollut. Kone löytyy. Stereoita. Ja totta kai jokaisesta kodista pitää löytyä Sauli Niinistö. Tää on varmaan joku työpaikka ollut tämmönen toimistopöytä. Voi nyt tehdä vähän toimistotöitä. Tuollakin joku viinapullo varmaan. Muistuttamassa. Käydäs tää puoli katsomaan sitä varastosta eikä.
liikennemerkkikin tuotu tänne. Aika sekalaista romua kyllä. Tuolla on vähän kaljalaatikoita. Eikö kaljaa enää ole varmaan missään. On pikkusen nautittu. On tosi vaikea liikkua. On lisää maaleja. Tän työkaluja. On tällainen puupöytä, höyläpenkki. Onko näitä talo tässä näin? Sielläkin joku nokialainen näyttö. Joo, talo oli tässä näin. Käydään se pienrakennus nopeasti katsomassa. Sinne pitää kävellä hetki. Tässä kunnon pusikossa meidän. Selvittiin tännekin. Tässä on varmaan ollut joku tikkataulu ennen. Sen verran reikäinen seinä. Ovikin ihan auki. On tää joku saunarakennus ollut. Tässä on nää pukeutumistilat. Aika tuottu nääkin. Lautoja kyllä lähdetty ottaa. Ja itse sauna. Ihan kunnon kivasti löytyy. Tostakin mennään seinään lähtenyt. Ei toi ehkä ole asbestia. Joku voi sitäkin kommentoida, onko toi asbestia vai ei. Joku tietää näistä paremmin. Tai ne on laatat. Sitähän voi olla vähän kaikkialla. Kun on laatikollinen akuankkoja ja mikkiirtkin löytyy. Tuollaisia kunnon vanha-aikaisia pehmoneluja. Tää kenties kuinka vanha. Laita siihen viereen. Tääkin on joku tämmönen pikku tupa. Ihan siisti. Nalle on siellä keinotuolessa. Tää verhoja. Joo. Nyt tämmönen mukava. Vanha kirjoituskonekin tossa. Eiköhän tääkin ole aika hyvin katsottu läpitte. Onkohan toi joku kissarkolo? Et kissa mahtanut tosta tulee. Varmaan semmonenkin asustanut täällä. Aika tosi tuhottu paikka kyllä oli. Mut paljon tavaraa jätetty silti. Ja jokut huoneet vielä ihan hyvässäkin kunnossa. Kiitoksia kun otat videon. Se on uusiin videoihin. Muista vielä tilalla, jos oot tilannut. Ja käy ottaa muutkin samat haltuun. Eikä se sijasti. Morjes!